Tulevaisuuteen on se about 5 vuotta. Musta tuntuu, että meidän ikäisiä ei kuunnella. Jos et saat työpaikkaa tai jotain tollaista, niin sit sä oot ihan omillaan. Mun mielestä tää nykyinen poliittinen järjestelmä on huono ja Suomessa pitäisi tehdä suora demokratia. Mä oon aina halunnut olla näyttelijä. Silloin kun mä olin 4 päätynyt, että musta tulee näyttelijä. Nykyään suurinta osaa peleistä ei pysty keskeyttämään painamalla paussinappulaa, koska internet. Pistaisin pähkinät, voisi olla halvempi. Mitä se sua liikuttaa, jos 2 ihmistä rakastaa toisiaan, olisi ne sitten samaa sukupuolta tai ei? Mitä se sua liikuttaa? Miksi sun pitää mennä työntää sun iäni nenää sinne niitten asioihin? Oikeasti se ei ole sun asiaa! Älä mä oikeesti repesin, kun toi kamera vaan tuli silleen. Jes, kiitos. Mahtavaa. Kaunit